ollaan tuossa. Jossakin tuossa kohtaa ja kaunis niemi. Meen tosta johonkin tuohon. Saas nähdä, jos kävisi tuolla Kuusipään laella. Jossakin tässä alueella pyörin. Tässä oli hyviä istumakiviä. Saa vähän lepuuttaa. Noin hienoja noin puut tuossa. Luonnon omaa puutarhaa. Noin hienon näköisiä täällä. Siitä alkaa tuosta tuohon suuntaan. Hammastunturi alkaa tuolta Tolosjoen takaa. Ei tästä nyt ihan hirveitä matkoja tuonne Tolosjoelle. Jokunen kilometri. Tässä on kyllä mukava kulkea tämmössä maastossa. Ei ole ryteikköä. Nää justiin näitä tunturin alaosia. Mun mielestä nää on ihan parhaimpia, missä on justiin tämmöstä pientä puustoa kasvaa. Täällähän on niin monenlaista maastoa. Löytyy ryteikköjäkin ja soita. Ja tosin saarisella alueella ei hirveästi näitä suoalueita ole täällä saarisella keskustan lähellä. Täytyy mennä tuonne etelämmäksi. Tästä mennään kelkkareitti. Liukulumikengillä, kun täällä kävi, niin kyllä siinä kelkkoja meni. Tää pörinä kuuluu. Eipä mene enää. Tässä on tämmönen pikkuinen suoalue. Siinä oli kolme ihmistä Berroshaavin kanssa.
jotakin, mitä ne mahtaa olla, tutkijoita tai jotakin. Vähän niin kuin harrastepohjalta liikkeellä, en tiedä. Pidetään tuon suopätkän tuosta taakse ja lähden tänne tunturia vallottamaan. Täällä mä kävin talvella liukulumikengillä. Maasto on taas tämmöstä hienoa tallustella. Vähän alkaa piskuttelemaan. No ei se haittaa. Tässä sadetakki päälle sitten. Ja menen tänne kuusipään korkeammalle huipulle tai jollekin matalempi toi, missä mä äsken olin. Täällä on se kuusipään korkein huippu. Sitten kuusi päälle ja sieltä tuohon lähden tuonne takaisin kohti saariselkää tuolta jostain. Tuosta noin ja tuolla näkyykin Saariselän masto. Tää on kyllä ihan mukava kävellä tässä avotunturia. Nyt mä oon tässä kuusipään korkeimmalle kohdalle. 380 tuossa tuo käyrä. Ja nyt rupes satamaan. Komeasti näkyy tuntureita. Siinäkin on aika syvä tuo, yhden metrin varmaan syvä tuossa. Tämä on kapea puro.